Anni Nahtosalo, naiset 18 päivän selkeä voittaja. Onneksi olkoon. Kiitos. Se oli sellainen kilpailu, että siinä pääsit mukaan irtiottoon, jos kolme pyöräilijän voimin teitte duunia ja tavallaan sulla oli sitten ratkaisu jo siinä itsessään. Kyllä, oli hyvä päivä tänään pyörän päällä ja ihan kisa sujui hyvin ja se oli kiva päästä sinne irtiottoon mukaan. Toimiko teillä kolmikon kesken siinä työjako hyvin? Kyllä se ihan hyvin, että mä olin siellä ehkä vähän passiivisempi ja hieman chillimmin otin ehkä sen irtioton, mutta tavallaan mulle riitti, että olin siellä mukana jo. Sanoit tuossa jo aikaisemmin, että jalka oli tänään hyvin. Olisiko tehnyt mieli jatkaa vielä ne muutama lisäkierros? No kyllä se vähän potutti siinä, ettei saanut enää jatkaa, mutta näin kuuma keli, että olisi siellä voinut tulla vähän seinäkin vastaan, jos pidemmälle olisi jatkanut. Tosiaan aikamoinen lämpötila, täällä on varmaan 30 lähes, niin miten se vaikuttaa, miltä se tuntuu ajaa tuommoisessa kelissä? No ehkä se, että pitäisi vetää vettä vähän runsaammalla kädellä, että mä oon vähän huono juomaan, niin se ehkä vähän olisi, että ei tullut ihan tarpeeksi välttämättä tuossa kisankaan aikana juotuun, mutta muuten ihan kiva keli. Ja nyt kaksi SM-kultaa taskussa ja sitten pienen tauon jälkeen matka jatkuu Norjaan etappikisaan. Joo, siellä olisi Tour de France ensi kuun alussa ja siellä olisi sitten vuorenkiipeily edessä. Eli siellä nähdään vuorikiipeilijä Ahtosalo tosi toimissa. Toivottavasti. Oikein paljon onnea Anniina näistä kahdesta SM-kullasta ja tsemppiä jatkoa. Kiitos.